No niin, siunausta teille kaikille täältä HMK-kanavalta. Tervetuloa ensimmäiseen kristilliseen haastatteluun. Tämä tuli vähän yllättävänkin nopeasti. Mä odotin, että meidän vieraan haastattelu menee ehkä vähän pidemmän kaavan kautta joskus, mutta se tuli näin nopeasti, mutta kiitos Herralle siitä. Meillä on tänään haastattelussa Tommi Kalenius. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Kiitoksia. Lähdetään nyt tällä klassisella kysymyksellä heti, että mitä kuuluu? Kuuluu ihan hyvää, monipuolista työtä. On ollut, voi sanoa, poikkeuksellisen paljon tässä heti loppukesän jälkeen. Taisin elokuun jälkeen todeta, että vähän kuin olisi jo niin kuin loppuvuoden työt tehty 1 kuukauden aikana. Joo. Että varmaan silmien alta näkyy, että on paljon ollut, mikä on totta kai niin kuin samanaikaisesti inspiroiva ja hyvä juttu, mutta sitten tässä aina saa milloin minkäkinlaista flunssaa ja kolotusta. Ei tässä enää ole niin taipuvainen, että jaksaa painaa. Mutta noin muuten niin ihan kiitos kysymästä, hyvää. No niin, hieno kuulla. Miksi meillä on Tommi Kalenius nyt haastattelussa? Sanoin, että me ollaan nyt täällä Hämeenlinnan kirkossa ja täällä on tänään iltana Elämänpuu-konsertti. Ja mullakin Tommin oikeastaan ääni ja hänen musiikkinsa tuli tunnetuksi tutuksi tässä vastaan Elämänpuu-levyn kanssa. Ja mä olen kuunnellut sitä, mulla on repeatillä ollut randomin soittolistalla ja soinut. Ja täällä on niin koskettavia kappaleita, että mä olin itsekin, että wow, mikä levy. Mutta ennen kuin mennään siihen Elämänpuu-hommaan, niin lähdetään ihan silleen niin kuin lyhyesti sun historiaa käymään. Sä oot aika monessa ollut jo niin kuin mukana musiikkipuolella. Et sulla on niin kuin, sä olet kerta kaikkiaan, niin kuin sä oot artisti, toki sä oot tuottajakin. Sä olet kerta kaikkiaan ollut sitten niin kuin tekemässä biisejä Pepe Wilberille ja Vicky Rostille ja sitten sut on nimitetty vuonna 2015 kirkon ulkomaanavun Suvilinnon lähettilääksi yhdessä ohjaaja käsikirjoittaja Johanna Vuoksenmaan kanssa. Tuntuu, että tämä oli ihan uskomatonta luettavaa. 2018 sä perustit sitten oman levymerkin Music Box Helsinki. Otetaan välikysymys, miten siellä hommat rullaa? Ihan mukavasti, että me julkaistaan koko ajan musiikkia ja toimimme tässä niinku tämmöisenä itsenäisenä toimijana. Kuinka haastavaa se on tässä musiikkiteollisuudessa? Se on mennyt siihen suuntaan oikeastaan, että tarvetta tämmöiselle toiminnalle on niinku ollut ja mulla on sitten taas, kun on saanut tehdä pitkään, niin on ehkä jonkinnäköistä osaamista ja ajatusta siitä, että miten sitä julkaisupuolta kannattaa ja voi rakentaa ja se kiinnostaa mua itseäni. Ja aluksi se lähti siitä, että ihan lähipiiri kyseli jeesiä omille julkaisuille ja sit se oli niin kuin enenevä tarve siihen, niin siitä on tullut tollaista. Mutta se on tätä yrittäjyyttä ja se on yksi osa sitä, mitä teen. Ja siellä on aika tuttuja artisteja siellä lafkalla, niin, mitä mä katson, että sielläkin on Pepe Wilber ja Marjonia ja mitä kaikkea siellä on ollut. Ja sitten sulla on 2020, sä toimitit tämän nuoren seurakunnan Veisukirjan 50-vuotisjuhlapainouksen. Sä oot kyllä saanut todella paljon aikaa, kun otetaan huomioon, että sä oot kuitenkin nuorempi kuin minäkin. Mutta se on hieno homma, että no sitten jos mennään niinku sun sololevyjä, mä en ole hirveästi vielä kerinyt kuuntelemaan, mutta puhutaan niinku, nyt kun me puhutaan tavallaan niinku hengellisistä asioista, niin kertoisitko ihan vähän niinku tiivistetysti, että minkälaisia aiheita näissä sun sololevyillä sitten käydään läpi? Joo. Kaikki on tietysti vähän erilaisia. Kaikki varmaan. On vähän erilaisia omalla tavallaan ja ehkä sit, jos katsoo ihan ylipäänsä sitä mun niinku levytyshistoriaa, lauluja, mitä mä oon tehnyt, niin kyllä sit pitää mennä sinne 2000-luvun alkupuolelle. Eli silloin alkuun oli semmoinen Turvakytkin niminen gospel-bändi, jonka kanssa tehtiin 3 levyä ja niissä ehkä oli niinku hyvin selvästi se nuoruusvuosina alkanut semmoinen niin kuin maailmankuvallinen prosessi ja jotenkin tarve selvittää itselleen ja käydä semmoisia sisäisiä prosesseja ja keskusteluja siitä, että kuka mä oon ihmisenä ja mikä tämän jutun juju niin kuin on. Vaatimattomia pieniä kysymyksiä silloin nuorena niin kuin jo niin kuin
kiinnostuin pohtimaan ja miettimään. Sitten näillä soololevyillä on sitten mä oon jotenkin ajatellut sitä niin, että laulun tekeminen ensinnäkin se ei ole mitenkään helppo laji. Se on aina, että jos tulee ikään kuin joku aihe, mikä resonoi ja kiinnostaa ja missä on jotain merkityksellistä ja jotain sellaista, mikä on niin kuin mua itseäni koskettanut ja näin, niin sen mä oon yrittänyt niin kuin jotenkin laittaa lauluksi. Siellä on paljon. Siellä on elämän asioista, erilaisista ihmissuhteista, rakkaudesta, uskosta, elämän varjoista ja valoista. No siinä on hyvä syy jo lähteä kuuntelemaan levyä. Kerta kaikkiaan. Näitä on itsekin kuunnella, mutta kun on jumettunut tuo Elämänpuu-levyyn nyt, että meidän täytyy saada muitakin levyjä kuunneltua. No, päästään sitten tähän, että mitä sulle henkilökohtaisesti usko merkitsee? No, kyllä se on niin kuin vaikea kuvitella elämää, jossa uskoa ei olisi. Että kyllähän se on niin kuin ihan semmoinen perusfundamentti niin kuin elämässä, ja ehkä oikeastaan sellainen asia, mikä punnitaan niin kuin vaikeina aikoina ja silloin kun tuntuu, että niin kuin tipahtaa johonkin ja ihminenhän ei ole niin kuin sillä lailla rajaton, vaan meillä on tämmöiset ihan keholliset rajat olemassa tässä ja sitten meillä on myöskin elämä, joka alkaa ja päättyy ja jotenkin se usko avaa ehkä sellaisen niin kuin näköalan, että mikä tässä on niin kuin lopulta niin kuin merkityksellistä ja että mä en ikään kuin jotenkin elä vaan niin kuin tätä hetkeä varten, vaan siinä on joku semmoinen niin kuin pitempi matka ja pidempi niin kuin näkymä sillä mun matkalla, niin ehkä sen kaltaisia ajatuksia usko nyt sitten luo. Ja tokihan usko on niin kuin yhteyttä. Se on niin kuin yhteyttä minuun ja sitten kun mä mietin, että no mikä se minuun oleva yhteys on, niin se on varmaan jotain yritystä hahmottaa sitä, että mistä mä muodostun ja miten mä oon tänne putkahtanut ja mikä tämän niin kuin jutun taustalla tavallaan on, eli yhteys jollain tavalla myös niin kuin luojaan. Tämmöisiä näköaloja niin uskossa on, mutta tämähän on hirveän laaja. Niin on kyllä joo. Laaja, että tästä voitaisiin puhua. Niin varmasti. Ja konserttikin pitää. Niin varmasti joo. Kuinka vaikuttaako tämä sitten tavallaan, kun sä lähdet tekemään niin yleensäkin musiikkia, niin kuinka paljon se hengellisyys tulee vaikuttaa sitten siihen levyn tekemiseen? No mä oon kokenut kyllä niin kuin oikeastaan jotenkin sen hengellisen musiikin semmosena kaikista syvimpänä niin kuin musiikin lajina niin kuin tuoda semmoista niin kuin jotain parantavaa, jotain lohduttavaa, jotain hoitavaa, jotain sellaista ulottuvuutta, mikä on niin kuin hirveän tärkeää ja tarpeellista mulle itselleni ja mä oon saanut todella paljon niin kuin hengellistä laulusta, hengellistä musiikista, on kiinnostavaa jatkumo, että niin kuin tänäkin iltana, kun meillä on psalmitekstejä ja sit näitä niihin sävellettyjä lauluja, niin siinä liitytään aika pitkään jatkumoon. Että näitä samanlaisia pohdintoja ja niin kuin ajatuksia elämästä ja uskosta on kirjoittanut jo monet ennen meitä. Ja me tullaan siihen samaan semmoiseen jatkumoon, että siinä jotenkin liitytään semmoiseen traditioon, joka ei kuitenkaan ole jotenkin hävinnyt tai kadonnut tai muuttunut merkityksettömäksi, vaan ehkä entistä syvemmin ja entistä enemmän avaa niin kuin tässä kaoottisessa ajassa, missä nyt eletään, niin kuin henkilökohtaisia, mutta sitten myös kollektiivisia tasoja, että sinne ihan oikeasti voi löytyä niin kuin ihmisille semmoisia oivalluksia ja valoa ja lohdutusta ja rohkaisua, että tämmöinen niin kuin supervoima on niin kuin hengellisellä musiikilla. Kyllä. No mennään nyt sitten tähän Elämänpuu-levyyn, jota meikäläinenkin on vingutellut tuossa oikein kunnolla. Tämä on tietysti, kun tässä on nyt periaatteessa, tässä on kun sinä, sitten on Jari Kekälä, Tanja Torvikoski,
Ja niin kuin tavallaan se on hieno, se tuo tämmöinen variaatio tähän levyyn niin kuin laulajienkin kannalta ja näitä kappaleiden kannalta. Mistä tämä Elämäntelut-projekti niin kuin sai alkunsa sitten? No ihan ensimmäinen sykäys on ollut jo vuonna 2005, kun me Jari Kekäleen kanssa tehtiin silloin ensimmäinen erää näitä psalmilauluja, eli muodostui Ihmeellisesti tehty -niminen albumi, mikä silloin julkaistiin. Se on julkaistu ainoastaan CD-levynä. Sitä ei taida löytyä mistään. Mutta silloin me tehtiin, ja siellä oli sellaisia lauluja, jotka niin kuin selvästi on tässä 20 vuoden aikana jäänyt osa elämään. Siellä on Minä itkisin taas tätä maailmaa, itkisin jos vain osaisin. Kappale, mikä soi paljon ja Herra on minun paimeni. Ja tämän tyyppisiä kappaleita. Ja sitten me Jarin kanssa tuossa kokoonnuttiin pitkästä aikaa, käytiin syömässä Vuosaaressa ja mietittiin, että olisiko aika tehdä jatkoa. Oli elämässä sellainen tilanne, että nyt tätä niin kuin tarvittaisiin. Maailma oli myöskin aika sekavassa tilanteessa, niin mä ajattelin, että tässä on ihan riittävästi syitä sille, että kokeillaan. Ja sen tapaamisen jälkeen Jari samana iltana oli aloittanut jo kirjoittamaan tekstejä. Olikohan seuraavana päivänä 7 sanotusta sähköpostissa odottamassa ja mä pääsin niiden kimppuun lähtemään siitä. Ja kaiken kaikkiaan me sitten tehtiin siinä, tuli semmoinen impulssi ja sykäys sille, että me tehtiin joku 40 laulua. Okay. Ja sitten siitä alkoi niinku muodostumaan semmoinen ajatus tämmöisestä elämän puusta, joka voi niinku jotenkin tuoda meitä niin kuin erilaisista elämäntilanteista olevia ihmisiä sen puun ympärille ja ihmetellä niitä omia ja sen puun juuria ja sitä kasvua ja mitä kaikkea siitä versoakaan. Ja mulla niin kuin alkoi sitten elämään, että tästä voi itse asiassa tulla tämmöinen hyvin kollektiivinen, tavallaan monitasoinen kokonaisuus ja siihen alkoi ihan puun ympärille kerääntymään ihmisiä. Muusikkoystäviä pitkältä ajalta ja just Tanja Torvikoski ihan keskeisenä alusta saakka ja Matti Kallio, mun pitkäaikainen muusikkoystävä tuolta Islannista ja sitten taas Teri Mantere, joka on myöskin pitkältä ajalta tuolta alun perin Vivamon kuvioista niin tuttu ja sitten me alettiin näitä taltioimaan näitä kappaleita ja tää on lähtenyt elämään ihan omaa elämäänsä. Me on vaan ihmeissämme seurattu, että mitä ne laulut niin kuin tekevät työtään. Että ei mulla siihen sillä lailla osuutta enää ole muuta kuin ihmettelen vaan. Eli tässä on kuitenkin jonkinlainen psalmitausta tässä levyssä. Joo, nämä pohjautuu kaikki siis psalmiteksteihin ja me tehtiin tätä sitten myöskin Suomen Bibliaseuran kanssa yhteistyössä. Eli Bibliaseura oli tekemässä just uutta käännösversiota psalmeista ja samanaikaisesti sitten julkaistiin näitä lauluja, kun tuli psalmien kirjasta uudet käännösversiot. Tämä on mun mielestä siis kerta kaikkiaan mä suosittelen heille kaikille, jotka olette uskosta, vaikka et olisikaan, niin kannattaa tutustua. Tämä on mielettömän hieno kokonaisuus tämä levy ja siitä me päästäänkin yhteen mun ehdottomasti pysäyttävimpiin kohtaamisiin. Tällä levyllä on Hylätyt kappale, joka on kerta kaikkiaan, siis sopii omaakin elämään tällä hetkellä erittäin hyvin. Mutta saa ihan lähes kyyneleet silmit. Paranna minut, toinen loistava esimerkki upeista kappaleista. Ja Tanjan kappaleet nyt on ihan omaa luokkaansa, mitä kanssa te on kuunnellut tässä. Niitä on hirveän vaikeaa sanoa, mikä on paras, kun ne kaikki vaikuttaa niin eri tavalla ja ne sanotukset on ihan käsittämättömän hienot. Tämä on tavallaan niin kuin, tätä voi pitää hengellisenä levynä, mutta tämä on syystä kirjaimellisesti myös levy, joka on niin kuin hyvin semmoinen elämänläheinen levy. Että tässä on hirveän paljon syvyyttä tässä levyssä ja puhumattakaan tuotannosta ja biisien rakenteista ja muuta. Niin tämä on niin kuin kokonaisuutena tehty aivan valtavan hienosti. Että on pakko kysyä, että minkälaiset on ollut kuulijoiden näkökulmat, onko saanut korviin siitä? No kyllä se tietenkin on ollut niin kuin ihan poikkeuksellista ja paljon on tullut niin kuin ihmisiltä viestejä ja tietenkin nämä konsertit ovat tavoitteet. Oli eilen Jyväskylän kaupungin kirkoskonsertti ja siellä oli kirkon täydeltä ihmisiä ja kyllä se on ollut hyvä se palaute, että
siitä, mutta mä en oikeastaan sillä tavalla ole niin kuin, miten mä sanoisin, että musta se on ihanaa, että tulee palautetta ja näin, mutta mä en sitä suoranaisesti varsinkin ole niin kuin kyselemässä tai janoamassa. Niin, että ihmiset laittaa sitten. Että ne laittaa ja näin, ja se on musta hirveän kiva, mutta jotenkin tuleeko ne mulla on ehkä enemmän se niin kuin näkökulma siihen, että tää on täytynyt mun itseni tehdä tämä projekti ja nämä laulut ja niistä on tullut tällaisia ja sitten mennään eteenpäin ja katsotaan, että mihin tie vie. Mutta onhan tässä ollut poikkeuksellisia, esimerkiksi toi Teri Mantereen laulama Jerusalem, niin, juu, sekin on niin sehän syntyi siis aivan ajoituksellisesti hämmästyttävään aikaan, koska tosiaan niin kun, tilanne ei ollut ihan näin eskaloitunut silloin kun laulua tein. Niin, kyllä. Tänä päivänä on. Ja se oli sen meidän julkaisukiertueen aikana, oliko se lokakuuta, juuri kun sitten siellä Lähi-idässä tilanne eskaloitui ja jotenkin tuntuu, että tässä on niin kuin kyllä aivan hämmentävää, että samalla kun meillä on tämmöinen rauhanlaulu tehty tähän ja Jerusalemille, niin sitten tulee tämä. Sitten tulee niin kuin maailmassa tämmöinen tilanne. Niin kyllähän se on ollut itsellekin vähän semmoinen ihmettely, että oho, ja niin kuin ainakin todellakin syy niin kuin laulaa ja esittää sitä laulua. Niin, kyllä, ymmärrän. Onko tässä nyt esimerkiksi tänään täällä Hämeenlinnassa, niin onko tässä konsertissa mukana nämä muutkin on levyn artistit? Joo, meillä on täällä mukana. Tässä on Tanja Torvikoski ja Teri Mantere ja sitten on vielä tämmöisenä supervahvistuksena meillä Joonatan Rautio, joka tuo, tänään tehdään tämmöinen vähän niin kuin improvisaatio myös sitä pohjautuvaa, että tässä on saksofoni ja Joonatan piano mukana, että tämmöinen kokoonpano on. Kannattaa ehdottomasti, että jos et Hämeenlinnaan pääse katsomaan, niin kannattaa mennä sitten sinne seuraaviin kaupunkiin. Jyväskylässä nyt olitte tosiaan eilen ja kerroitkin jo siitä, niin miten tämän Hämeenlinnan jälkeen, mikä seuraava paikkakunta on? Kyllä niitä ilmoitellaan tuolta nettisivuilta ja sieltä siis löytyy. Joo, että kannattaa seurailla. Mutta se on hieno, että ihmisiä on tullut kuitenkin paikalle. Se on kerta kaikki se hieno asia. No, nyt kun mietitään tätä konserttia tänäänkin, niin tämä varmaan koostuu todennäköisesti muustakin kuin siitä Elämänpuun levystä, eikö näin? Uskallatko paljastaa? Kaikkea ei tarvitse sanoa. Joo, nämä on oikeastaan, ei siinä ole mitään salaista, että nämä on tämmöisiä dialogi-illoiksi, mä näitä sanon, että tässä musiikki ja psalmit vuorottelevat. Eli nämä illat on rakenteeltaan sellaisia, että tulee laulu ja sitten tulee psalmi. Ja yleensä laulujen jälkeen ei esimerkiksi kuulla aplodeja ollenkaan, vaan se on ikään kuin sellainen hiljainen tila, missä voi niin kuin pysähtyä, voi olla läsnä, kuunnella ja laittaa niitä sanoja sille paikalle omassa elämässä, mikä tuntuu, että on niin tärkeää. Mahtavaa kuulla. Ja merkityksistä. Niin, se on niin kuin kuulijoilla on vapaus ja tila kokea ne juuri niin kuin kokevat. Mutta tämä on niin kuin kiinnostava semmoinen matka, mitä voidaan tehdä. Että siellä on nämä niin kuin ikiaikaiset vanhat psalmitekstit, jotka edelleen on ajankohtaisia ja on käynyt semmoisia rukouksia. Että ainakin mitä olen kuunnellut ihmisten palautteita, niin moni sanoo, että näissä on ihana niin kuin olla ja hengitellä ja on siellä jotain kyyneleitäkin tullut, että ne voi olla syviäkin prosesseja, mitä ihmiset käy läpi konsertin aikana. Että, miten sitä sanoisi, isojen asioiden äärellä. Kyllä. No osaatko yhtään valottaa, että minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia nyt sitten tämän projektin jälkeen? Sulla on varmaan pyörät pyörii edelleen paljonkin seuraaviin kuvioihin. No joo, kyllä tässä on, että tämä Elämänpuu on nyt sit sellainen, että mä tässä äskenkin matkalla vähän pohdin, mitäs kaikkea, mä ihan kaikkea vielä osaa paljastaa, mutta ihan varmasti tässä tehdään näitä juttuja. Ja sitten mä oon ollut mukana myös tuossa Glow-festivaalissa, eli me ollaan laitettu suomalaiselle gospel-musiikille, joka ei isot puitteet. Ja Nokia-areenalla nyt oltiin elokuussa ja siellä oli
se oli komeasti tupa täynnä ja nyt on jo julkaistu ensi vuoden toukokuusta. Ahaa, sinne mun piti mennä kanssa, nyt en päässyt tähän. Eli ensi kerralla sitten mukaan vaan, niin siellä ollaan myöskin mukana ja tehdään hieno tapahtuma. Kyllä. Joo. No, nyt vielä semmoinen vaikea kysymys, että Raamattu on aina iso kokonaisuus ja näin, mutta onko sulla Raamatussa joku tietty Raamatun kohta tai mahdollisesti psalmi tai joku sellainen, mikä on sulle äärimmäisen tärkeä, mikä on kannattanut sua näin aikoina? Voi että siellä on niin paljon sellaista, että kyllä voisi useammankin nostaa psalmeista vaikka psalmi 139, semmoinen mikä muistuttaa jotenkin ihmisen ainutkertaisuudesta ja miten ihmeellisiä ja uniikkeja me tässä ollaan ja jotenkin muistuttaa sen semmoisen ihmisen arvosta ja merkityksestä. Se on aina jotenkin tosi tuttu ja koskettava, samoin kuin tämä pimeässä laaksossa kulkeminen, kyllä, mikä on totta elämässä myöskin sieltä, että vaikka välillä mennään aika syvissä ja pimeissä kohdissa, niin jotenkin se luottamus sitten siihen, että niilläkin ajanjaksoilla ja hetkillä niin on joku syvempi merkitys ja ehkä ne auttaa meitä löytämään sitten niitä oleellisia ja semmoisia kaikista merkityksellisempiä seikkoja elämässä. Ja sitä, että siellä on sitten semmoinen näkymätön, mikä kantaa. Kyllä. No, sä oot nyt täällä Hämeenlinnassa ja katselin, että sä olet syntyjän Äänekoskelta. Ilmeisesti sieltä saanut alkuisin, niin Äänekoskihan ja Jyväskylä, niin siinä ei taida olla hirveästi edes etäisyyttä. Mietin sitäkin asiaa tässä, mutta... Joo, se on semmoinen 45 kilometriä siitä Jyväskylästä pohjoiseen nelostietä. Kyllä. Joo. Onko Hämeenlinna sulle millään tavalla tuttu iteen tullista? No, mä oon varmaan nyt uskomatonta, mutta totta, mä oon varmaan ensimmäistä kertaa tässä Hämeenlinnan kirkossa tietääkseni. Okay. Mä en ehkä ole tässä aikaisemmin. Nyt voi olla, että jos olekin, niin anteeksi siitä, mutta kyllä nyt totta kai Hämeenlinna sillä tavalla, tämähän on ihana, upea kaupunki tuossa. Mentiin täällä Piparkakku-ravintolan ohi ja täällä on kyllä kaunista ja niin kuin esteettisesti aivan niin kuin hieno, upea. Mutta ei tässä nyt varmaan liian usein ole tullut käytyä niin kuin konserttien närkeissä ja musiikin tekemisen närkeissä. Sikäli ihan hienoa olla tänään täällä. Kyllä. Hei, mä kiitän sua lämpimästi tästä haastattelusta. Oli todella mukava tavata ja sait olla ihan ensimmäinen yllätyshaastattelu tässä kohtaa. Ja, meillähän on tulossa näitä haastiksia kyllä jatkossakin tänne, mutta mä jään kyllä hyvin mielenkiinnolla odottamaan tätä iltaa. Tää levy on kuitenkin mulla tässä lyhyessä ajassa juurtunut kyllä tosi syvälle joo, ehdottomasti, että koskettava levy. Ja niin suosittelen teille kaikille, että käykää, se on digitaalialustalla, löytyy ainakin, ja CD-tähän saa sitten kristillisistä kaupoista, jos oikein rupeaa tykkäämään. Aina kannattaa myös sijoittaa siihen levyykin näinä vaikeina aikoina toki, mutta kannattaa kuunnella, se on todella erilainen levy, siis hengellisellä tasolla ja ihan elämän arvoillakin höystettynä, ja kerta kaikkiaan hieno kokonaisuus. Varmaan sekin levy tulee jossain vaiheessa tähän arvosteluosuuteen sitten aikana. Mutta Tommi, oikein hyvää syystalven jatkoa sulle ja siunausta kaikkiin sun elämän teisi. Samoin sulle. Kiitos. Kiitoksia. Siunausta teille kaikille ja me nähdään taas kanavalla. Pysykää siellä. Moi moi!